Sapiens on tarinoita kertovasta ihmislajista. Se on eräänlainen luontodokumentti meistä, homo sapiensseista, joille kehittyi 70 000 vuotta sitten sattumanvaraisen geenimutaation vuoksi kyky puhua kuvitteellisista asioista. Ja näiden yhteisten kuvitelmien vuoksi, sellaisten kuten rahat, uskonnot tai kansallisvaltiot, me kyetään tekemään laajamittaisempaa yhteistyötä kuin mikään muu eläinlaji. Ja tämän kuvittelukyvyn myötä me ollaan myös kohotettu itsemme tämän planeetan herroiksi ja ekosysteemin kauhuksi. Tämä esitys on yksi tarina siitä, miten me ollaan päädytty tähän hetkeen, näiden ekologisten ja teknologisten murrosten äärelle, missä me nyt eletään. Mutta homo sapiensin tarina ei ole vielä päättynyt. Me kirjoitetaan sitä meidän valintojen kautta päivä päivältä.